Niin mä luulen, ettei tässä kummikaan otteli ihan hirveästi taka-askelia otteli. Sitten mennään. Sieltä osuu painavasti välimaa. Kyllä. Takakädellään. Hyvin väistää Meijerin lyönnin. Kyllä. Tai Meijerin. Aika iloisesti lähdetään kyllä läpsyttelemään. Oi, kyllä on vähän semmosia nämä ottelut, että niin kun puhutaan tästä raskaasta sarjasta, niin kukaan ei oikein kovin montaa koppia yleensä pysty ottamaan. No ei kyllä, jos tosissaan osuu kunnolla. Se on sen verran nimittäin yleensä painoa ja ruutia lyönnin takana. Että... Kyllä. Rennon näköisesti Meijer ottaa tuossa pystyssä, tykkään. No, välimaa vetää hyvän takapotkun tuonne etujalan tuohon reiteen. Joo. Ja sieltä naputellaan välillä vähän vähemmällä teholla myös noita suoria tuossa. Ja tosi hyvä alapotku sitten Meijeriltä. On muuten kyllä jalat kuin puun rungot Meijerillä. Sieltä välimaa puskee eteenpäin. Kyllä. Oliko jo vähän nokkaa auki? Ja onkin. Siihen Meijer osunut useamman kerran. Ja lisää kerran Meijer tai Meijer osumia. Nyt vaikea sanoa kumpi on lausunta. Asu. Joo, tässä on kuitenkin aika ennakkoluulottomasti kumpikin ottelee. Tos ei siinä hirveesti niinku ei väistellä. Ei, eikö kumpikaan lähtenyt vielä ainakaan hakemaan alasvinti. Ilmeisesti kummallekin maistuu tää ryskääminen tässä hommassa. Joo. Ei mikä siinä, kyllähän se meille kelpaa. Sopii. Sieltä hyvin takakädellään Meijer. Se on nyt Meijer, sanotte mitä sanot. Ja sieltä tosiaan sitten pyydetään välimaan kulmasta, että ei muuta kuin potkuja siihen etureiteen, että se on koko ajan siinä esillä. Ja hyvin nostaa Meijer nyt etureiteen. Välimaa lyö sitten tonne kroppaan. Kyllä, takakädellä. Joo, nyt oli painava osuma Meijerit sinne välimaan. No, välimaakin osui sinne pari kertaa aika kivasti. Joo, ja lähti heti puskemaan eteenpäin oikeastaan samaan aikaan, kun se tuli se osuma. Pikkusen on ehkä välimaalla vielä toi leuka pystyssä. On. Tossa. On. Sieltä alapotkulla välimaa. Ja kylkeä pehmittää. Kyllä. Uhkavan näköisesti nousi toi Meijeri alakoukku tuolta kyllä. Kyllä. Se kun osuu koheilleen, niin se on good night. Nyt kannattaisi kyllä välimaan kuunnella kulmaa. Sieltä pyydetään koko ajan niitä alapotkuja. Joo. Mikä olisi tosiaan toi, kuitenkin toi Meijer on aika tolle flat footed hänkin. Kyllä, voi olla molemmilla. Se jalka ei siitä pois lähde niinku. Joo. No nyt sieltä se tuli. Noin, heti Meijerin jälkeen tuli sieltä niin kyllä välimaalta. Mutta siinä on se, että silloin pystyisi kuitenkin ottelemaan aika hyvällä etäisyydellä. Niin on, kyllä. Joo, se oli enemmän semmoista niin kuin... Molemmat yritti vaan lyödä. Et ei ehkä ihan superteknistä ollut kyllä tämä erä ainakaan. Masan kanssa kyllä ehdottomasti samaa mieltä, että on hienoa, että tänne raskaaseen sarjaan on saatu useampi ukko. Joo, ja ihan totta vielä, vaikka kaksi ukkoa telakallakin. Just näin, eli sieltä on Nurro. Nurro telakalla Amaran jäljiltä ja Kasper Virtanen. Niin, hänen vastustajansakin sieltä sitten on pikkasen aikaa telakalla. Että. Mutta on tosi kiva nähdä, että näihin isompiinkin painoluokkiin löytyy niitä ottelijoita. Ja sieltä vakio nimi Paul De Nino laittaa, että oikein hyvää päivää teille kaikenkarvaisille ja etenkin teille karvattomille kurnuttajille. Niin, useinhan noin kurnuttajat viistaa sammakoihin ja harvassa on karvaiset sammakot, ainakin minun luontokirjoissani on ollut. Juuri tervetuloa näin. Mukaan. Mukava, että löysit striimin pari sinäkin. Ehdottomasti. Hymyssä sui on välimaa lähdössä ottamaan vastaan seuraavan muukarin. Sieltä tulee Masalta sitten tietoa, että Meijer arvokisa veteraani 2019 edustanut Viroa EM-kisoissa. Viroa? Joo. No niin. No, mä katoinkin, että on noin Green Hillin shortsit, että onko lainattu joltain, mutta joo. Mielenkiintoista. Joo, hyvä statsi. Itsellänihän löytyy myös Green Hillin shorts, sitä en ole käynyt arvokisaa edustamassa. Niin, joo. Mut usein näin on, jos ne tuolla häkissä nähdään. Niin. Mutta joo, itse olen omat shortsin ja itseasiassa hanskat ja säärisuojatkin saanut luuppia edustavalta Brian Aspegreniltä. Kiitos hänelle siitä. Ihan mukava tuliainen arvokisoista. Joo. Kyllä. Nyt
nyt ruvetaan sitten mittailemaan myös tankin kestävyyttä. Kyllä. Isot miehet kun ryskää, niin se nopeasti tyhjenee. No joo, kyllä. Tässä välimaa ei vielä ilmeisesti ole katseltu, vaan tässä on oikein. Ei, mutta välimaa ei voi ottaa kovin montaa noita alapotkuja enää, koska äsken jo sen verran niijasi toi jalka tuossa alapotku alla, että joo. Mä sanoisin, että 2-3 lisää tohon noin, niin se on niinku taput niin sanotusti. Nyt laittoi välimaakin sieltä alapotkua kyllä tulemaan. Hyvin nyrkkeilypainotteista on ollut tämä. Ja nyt saa välimaa sitten no hetkisesti jalasta kiinni. Joo. Maier koristaa hänet siitä kyydistä ja sitten mennään taas pystyssä. Nyt osu Maier tosi hyvin takakädellä. Kyllä, kyllä. Mut niin kuin sanoin ennen ottelua, niin on kyllä niin kivileukainen tämä meidän välimaa. Että on. Että joo, kyllä häntä saa lyödä toisenkin kerran. Joo, kyllä. Joo, ja hymyissä suitullaan yleensä vaan. Juuri. Nyt osu jälleen etukädellä hyvin Maier. Pienen edun antaisin nyt kyllä Maierille tässä pystyssä. Joo, mut kyllä toisaalta niin kun välimaa tulee tosi ennakkoluulottomasti koko ajan prässää. Ja nyt näyttää Maierin kehokeli siltä, että sieltä rupeaa tankki tyhjenee. Kyllä. Ja samalla välimaa pommittaa sinne kylkeen. Oli se väkisinkin, jos, niinku, kyllä jos niitä osumia tulee ja tonne kroppaankin niitä napsuu, niin ei se, niinku, pakkohan se on jossain niinku, tuntua. Mut kyllä on välimaakin väsynyt. Oo, no ei mikään, tästä lyödä ihan jatkuvasti. Kyllä. Ihan jatkuvasti. Kyllä ne syö. Totta kai, joo. Energiavaroja. Ihan ehdottomasti juuri näin. Tuossa Maier taas pari kertaa. On sen näköisiä iskujen vaihtoja, että jos jompikumpi osuu, niin se on välittömästi valot sammuu. Kyllä. Näyttää kyllä pahalta noin alapotkut. Joo, kyllä ne alkaa kumuloitua, että se on kohta 2 erää otettu niitä vastaan. Hyvin löi välimaa sitä vastaan. Sanoa, että ei toi välimaa ottelutyyli, ei se nyt varsinaisesti niinku tanssimista tuolla häkissä on muutenkaan, mutta tota, ei. Mut varmasti siis niinku, siis totta kai se vaikuttaa liikkumiseen. Joo, kyllä. Joo, ja sitten se, että jos se tarpeeksi kun tulee, niin se antaa periksi kerta kaikkiaan jalkaa. Sitten se on siinä. Et ei niitä voi huoletta keräillä, vaikka kuinka niinku kivun puolesta kestäisi. Se on just näin. Oi, kun oli hyvä koukku sieltä Maierilta tonne kylkeen. Ja upparilla siellä vielä erän loppu. Rehellisyyden nimissä en olisi itse uskonut, että mennään kolmanteen erään tässä ottelussa. En minäkään. Niin vaan mennään. Jälleen oltiin väärässä. Siinä ei ole mitään poikkeuksellista. Ei. Ihan business as usual niin sanotusti. Mut joo, kyllä siinä luonnetta osoittaa kumpikin ottelija. Siellä on kuitenkin sen verran osumia jaeltu puolia toisiin. Ja silti kuitenkin ollaan valmiita kolmanteen erään, niin nostan hattua. Meillä ei vielä ihan tää tuotannollinen taso sille, että saatais jotain niinku significant strikes counteria pyörimään, mutta sanoisin, että aika monissa kymmenissä per erä per naama. Niin. Matilta mielenkiintoinen nosto siellä kommenttikentässä, että Maier 3-5 niin kuin minäkin kävin äsken kusella ja hengästyin. Ei mikään ihme, että väsyttää häkissä. Ei muuta kuin voimia eli powers sinne Turun kyllä suuntaan. Chattiin vielä sen verran, että tauon suunniteltu kesto 30 minuuttia. Joo. Ja tosiaan alkaa laitetaan tässä tämän matsin jälkeen laitetaan tuohon striimiin semmonen countdowni, 25 minuutin countdowni pyörimään, niin siitä voisitte seurata suunnilleen, että milloin kannattaa tulla tosiaan takaisin. Noin 5 minuuttia sitten ennen kuin matsit alkaa, niin tullaan takaisin tänne selostamon linjoille ja otetaan tuo kuvakulma takaisin tuonne häkkiin. Kyllä. Joo, striimi pysyy samana. Kyllä. Se on todettu tässä vuosien varrella parhaaksi. Juuri näin. Mutta sitten itse actioniin ja täällä jatkuu sama. Oho! Armoton huispaaminen mitä on ollut jo aikaa. Maier lähti hakemaan alas vientiä, mutta nyt aukes muuten välimaalta kulma. Joo. Mutta tosi hyvin välimaa sproolas tossa kyllä. Erittäin hyvin. Joo, oli hyvin hereillä. Se olisi voinut hyvinkin ratkaista ottelun lopun kulun. Oi. Hyvät hyssykät, mikä osuma aivan puhtaasti suoraan. Se olisi ehkä enemmän tuohon poskipäähän mun mielestä. Todella painava osuma Maierilta. Ja uudestaan. Osu. Mut kyllä sinne sit välimaan toisaalta sit prässää Maierin tuonne häkkiä vasten, että jos mä oikein muistan, niin välimaalta taisi olla Jefu-tausta. Eli ottaja on kyllä kerätty. Kyllä, joo. Ihan pienestä ei hätkähdä. Ainakin viimeis kun hän otteli, niin mun mielestä taisi olla Jefu-kavereita linjoilla aika paljon. Joo, eli siis Jekki-fudiksesta puhutaan, amerikkalaisista aika paljon. Kyllä.
siellä on, se on semmoinen lajikas, että siinä tulee niitä osumia ihan, ja niitä otetaan itsekin kontaktilla. Joo, ja pitää olla aika kova päin. Kyllä. Varsinkin jos siellä linjassa pelaa. Joo, kyllä. En usko, että välimaa on esimerkiksi ollut wide receiver tai running back. Meinaatko? Se on vähän niin kuin minä silloin, kun pelasin koripalloa, oli pitkä takamies. Niin. No mies. Kyllä tässä on kumpikin ottelija kyllä antanut kaikkensa. Oh, ja nyt se näkyy myös siellä. Tuota, sinällään frekvenssi ei juurikaan laske, mutta ei. Hidastuu liikkeet koko ajan vaan, totta kai. Ja nyt on se klassinen, että kuka haluaa sitä enemmän. Näin se on. Oi, oi, siinä oli painoa siinä. Koko keho kiersi siinä koukussa. Mut en tiedä, pitäisikö näitä kavereita vedellä lekalla otsaa vai mikä, et saisi niinku unet, mutta... Mä luulen, että mulle ei oo varaa sellaiseen lekaan. Niin, se voi hyvin olla. Tuntuu, että niinku mikään ei saa tyrmäystä aikaiseksi. Kyllä. Tai edes horjuttamaan. Kyllä, just näin. Nyt on vaarallisen näköinen ristilyö, todella vaarallisen näköinen ristilyön tilanne. Välimaa lähtee, noin, se oli sit siinä. Huhhuh, hei. Kovia jätkiä, ei voi muuta sanoa.